tilaa kanava ja pysy asiassa. Mitenkä pitkää tieviranomaisilla on ollut tiedossa, että tätä moottoritietä levennetään? 10 vuotta on ollut ensimmäisestä suunnitelmasta jo tiedossa. Minkälaisia remontteja kaupungin toimesta tähän kaupungin omistamaan taloon viime aikoina on tehty? Viimeksi on tehty ulkomaallaus, katto on uusittu, sisäpuolelle on keittiö laitettu sekä vesijärjestelmät. Noin 4 vuoden sisään on ne tehty ja ne on noin 100 000 tullut maksamaan kaupungin. Milloin teille vielä luvattiin, että te saatte jäädä tähän asumaan? Vuon vaihteessa ja silloin ilmoitettiin, että talolla ei ole mitään hätää, että saadaan asua. Maaliskuun 1. päivä TVH:n mestari tuli kyselemään, että milloin tavaran on viettä pois. Helmikuun 5. päivä tuli vasta irtisanomista. Edellisenä päivänä? Niin. Mitä te olette tästä tapahtumasta oppineet? No sen ainakin, kuinka veron maksajien rahoja kaupunki käyttää. Tämmöisissä tilanteissa. Eli taloa on kaiken aikaa kunnostettu ja korjattu ja kuitenkin se on tuomittu hävitettäväksi. Joo. Näin on tässä tapauksessa käynyt. Kumpi aita oli ensin? Meidän aita. Tämä puuaita? Tämä puuaita. Miksi siinä on 2 rinnakkain? No minä en tiedä, miksi hän sitten teki toisen siihen. Mä tein siihen aidan heidän vaatimuksestaan. Kumpi on tarpeellinen näistä aidoista? Peltiaita. Se estää naapurin juoksemasta suoraan mun ovelleni. Se jarruttaa sitä vähän. Sitten täytyy hypätä ton aidan yli aikookseen tulla mun ovelleni. Hän on syyttänyt tämän hiippailemaan tuolla pihalla ja sitten rynkytämme hänen ovia, kaiket yöt. Nyt kun ulkopuolinen tulee ja näkee 2 aitaa rinnakkain, niin tulee kysyneeksi, että kummalla tontilla asuu hullu? En osaa sanoa. En tiedä kumpi on hullu. Jos mä olisin viisas, niin ehkä mä olisin suostunut antamaan heille kaikki mitä he haluaa. Mutta mä olen niin hullu, että mä en halua antaa heille en konesahaa, en tiskipöytää. En mitään sellaista. Siis te olette hullu ja naapuri on viisas? Todennäköisesti. Näin kai se täytyy ymmärtää. Joskus tulee ajatelleeksi, että kun me eletään näin harvaa asutussa maassa, niin kuinka meillä voi olla näin ahdasta? No sitä minäkin kyllä ajattelen. Mietin, että sopuhan pitäisi olla. Montako metriä naapurinne kaivoi luvatta ojaa? Hän kaivoi vähitellen koko tämän ojan, mutta aina vähitellen, ja viimeinen kaivaus oli vaan ladon edessä. Mitä siitä seurasi? Mieheni sydämestä otti niin, että hän söi nitroja koko ajan. Se merkitsi niin paljon, että hän joka ilta, kun iltarukouksen luki sen jälkeen, kun maaoikeus oli ollut, ja tuli minun luo ja sanoi, mitä pahaa me aina on tehty, että Jumalakin pannaan vääryyden välikappaleeksi. Että mitä pahaa me ollaan tehty. Ja hän itti joka yö, sen 1,5 kuukautta. Kun maaoikeus oli marraskuun viimeisenä päivänä, niin 20. päivä joulukuuta hän kuoli, kun hän oli korkeimpaa oikeutta viemässä näitä paperia. Helsinkiin hän kuoli. Siis tämä oja Jupakka vei miehenne hengen? Se vei sillä kerralla. Hän ei jaksanut kestää tätä. Oliko tämä 300 metrin oja miehenne hengen arvoinen? Ei se ollut, mutta se oli se vääryys. Että näin paljon vääryyttä tehdään meidän eteen. Hän kärsi siitä niin kovasti. Ja tämä oli hänen sukutilaansa vielä. Sanokaa mulle, mikä panee ihmisen suremaan yhtä kaivettua ojaa sillä tavalla, että menee henki? Vääryys. Poliisi sakotti Hämeenlinnassa Reijo Lindlöfiä sumuvalojen aiheettomasta käytöstä. Lindlöf vei asian oikeuteen.
Vaikka sakotuspaikalla ei sumua ollut, sitä oli muualla ja hän oli mielestään käyttänyt valoja oikein. Asiaa tuki Ilmatieteen laitokselta hankittu lausunto. Tuomari ilmoitti Lindlöfille etukäteen, että vaikka sakko kumottaisiin, hänen maksettavakseen tulevat kaikki omat kulut. Miten paljon tuli maksamaan se, että sait kumoon tämän aiheettomasti annetun 150 markan virhemaksun? Se oli noin 1000 markkaa. Kannattiko? Periaatteessa kannatti. Onko periaate näin arvokas asia? Kyllä se mulle on kaikessa ja tässä kanssa. Sinä voitit ja maksoit itse. Ja. Enää annettu mulle, kun kaikki tie näytti olevan pystyssä. Onko teidän elämänne todella yhden pyörän pultin arvoinen? No, tämä rassaaminen on lähtenyt jo vuosia aikaisemmin ja sitä on sellaista pientä rassaamista ollut koko ajan sitten ja koitettu tehdä tyhjäksi nämä meidän työt. Ja kun ajattelin, että sitä velkaa, mitä otetaan silloin, kun lähdetään perhettä perustamaan ja rakentamaan omia taloja ja kaikkia tämmöisiä ja koittaa jollakin ne maksaa sitten pois, niin sitä toivoisi, että saisi sen työn tehdä rauhassa. Ja mua on itseä kiinnostanut nämä autohommat niin paljon, mulla ideoita tuntuu löytymään koko ajan aina uusia sitten. Ja kun nämä mahdollisuudet sitten aletaan viemään sille pisteelle tosi, että on aina seinä vastassa, kun byrokraatista on kysymys, niin se tuntuu jotenkin niin toivottomalta sitten, että ei täällä Suomessa kerta kaikkiaan toimi mikään. Ja tämmöisiä mahdottoman pitkiä aikoja sitten menee ennen kuin saadaan jotain päätettyä, jotain pientä asiaa. Niin tässä oli kaverilla semmoinen 2 sentin vanteen levityshomma ja 11 vuotta on mennyt nyt, eikä vielä ole päätöstä tullut siitä. Ja 2 viikon välein piti käydä hakemassa Oulun konttorilta lupa, että sai tämmöisen auton aina liikenteeseen ottaa. Ja minusta tämä on ihan lapsellista pyörittämistä tosiaan ja semmoista junnaamista, jolle ei mitään järkeä sitten. Tätä järjellä enää selitä tämmöistä asiaa. Eli elämä voi olla yhden pyörän pultin arvoinen? No ei se varmasti tästä pulttihommasta oikeastaan. Se on tämä kokonaisuus, mikä ei ole pelannut. Se ei tarvitse, kun ihminen ajetaan loppuun, niin se ei tarvitse paljon, kun se sitten pamahtaa. Me ollaan niin kuin juutalaiset Saksassa aikanaan tosi, että virkamies voi tehdä meille mitään, vaan tosi, että meillä ei ole mitään mahdollisuuksia puolustautua. Silloin se uskollakaan mennä. Muutama viikko sitten valtatie 6 Lapinjärvellä satuin yöllä onnettomuuspaikalle, jossa henkilöauto oli suistunut puuta vasten. Kuljettaja oli saanut suurimmansa. Hälytin paikalle aluehälytyskeskuksesta ambulanssit ja paloauton. Odotin niiden saapumista noin 45 minuuttia. Siitä kulki karkeasti auto minuutissa ohi ja yksikään ei pysähtynyt. Jokainen autoilija varmasti huomasi mun autoni hätävilkut ja voi sanoa, että jokainen huomasi tämän murskautuneen auton. Mutta kukaan ei pysähtynyt kysymään, onko jotain vialla. Aikamoinen oire siitä, miten me kannamme yhteistä vastuuta. Ja ottaen huomioon sen, että tämä auto oli erittäin suurella todennäköisyydellä ollut siinä puolisen tuntia ennen kuin me saavuttiin paikalle. Eikä kukaan ollut pysähtynyt. Sain sairaskohtauksen ja tie rupesi kallistumaan. Ajoin autoa vain noin 100 metriä linja-auto pysäkille ja siinä panin hätävilkut päälle. Oksensin myös ja noin tuntia 3 varttia ennen kuin ensimmäinen raktorimies pysähtyi, autot menivät sivuute. Hätävilkusta ei ollut mitään hyötyä, jopa tuttu tuli ja minä olin juuri oksentamassa ovenrausta, niin koitin käillä vinkata, että tule tänne, että mulla on hätää. Ja hän ei muuta kuin nosti kättä ja morjesti ja jatkoi sitten matkaansa. Mies meni autosta ulos, pani kolmion. Minä menin sitten, rekisteripaperit mukana, kaikki muut jäi auto. Nostin käteni ja näin kun auto tuli, niin auto pysähtyi heti. Ja minä sanoin, että se pysähtyy. Ja tuollainen hoikka poika, koulupoika, tokkopa tuonne mitään voi. Niin se sanoi, että aukaaskaa etupelli ja se aukaasi ja
sanoi, että kyllä hän voi luultavasti auttaa, että vedätetään se heillensä, että ajatella enkeli maantiellä. Että heille ja sitten hän voi auttaa teitä ja niin kuinka kylmä viima oli ja sitten pimiä ja meidän oli niin kylmäkin jo siinä. Niin ajatella, me päästiin lämpöön sen sisälle sinne ja ne antoi olla meidän yötä ja ne oli ystävällisiä ihmisiä. Voitteko te ajatella ja kuvitella, tällaista tapahtuu? Että mä haluan näille ystäville tällä lailla välittää kiitokseni ja kuinka se on, monta kertaa apua pyydetään, mutta kiitos unohtuu. Ja sitten ne auttoi niin, että me saatiin uusi moottori siihen autoon ja seuraavana iltana me päästiin laivaan. Tässä kunniakirjassa pitäisi lukea, että sille maantien enkelille, jonka Hilkka Saarinen kohtasi, mutta tässä lukee Suomen Pankki 1000 markkaa ja mä annan kiitokseksi hyvästä työstä teille tämän. Hyvä. Kiitos. Kättä päälle ja terveiset Kauhavalta. Kiitos, kiitos. Mikä on jäänyt kaivamaan teitä tielle? No, minua on lähinnä jäänyt kaivamaan tiellä semmonen, että kun auto ajaa tieltä, sanotaan metsää, ja se auto jää sinne metsään ja tulisi joku merkki siitä, että milloin siitä voitaisiin ohi ajaa ja ettei jokaisen tarvitse siihen pysähtyä. Että, minkälaista merkkiä te ehdotatte? No, minä ehdottaisin, että kun autossa on varoituskolmio, niin laitettaisiin se siihen tien suuntaisesti siihen onnettomuuspaikalle, niin silloin kun tilanne on ohitte, niin sielläkin autoilijat voisi ajaa ohi siitä. Eli sovimme, että nyt jos onnettomuuspaikalla on varoituskolmio tien suuntaisesti, niin silloin ei tarvitse pysähtyä. Silloin ei tarvitse pysähtyä. Ruvetaan harrastamaan tätä. Tehdään näin. Kiitos ideasta. Joo, kiitos. Ja onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos, kiitos. Tätä en unohda koskaan, kun tavattiin enkeli maantien. Kansalaisella on aina viimeisenä keinonaan mahdollisuus anoa armoa. Oletteko anonut armoa? No, minä en ole tottunut anomaan armoa, mutta olen anonut oikeutta tässä asiassani. Tämä mies on Hannu Lehto. Hän esiintyi talvella ohjelmassani. Kertoi silloin uskomattomasta kohtalostaan. Hän oli hävinnyt koko omaisuutensa ja saanut satojen tuhansien verovelat ilman omaa syytään. Kun katselette näitä Hannu Lehdon verollepanopapereita, kerron lyhyesti, mistä oli kysymys. Lehto oli takaajana veljensä metsäkonefirmassa. Veli teki konkurssin. Lehdon aikaisemmin hankkima maatila meni velkojen vakuutena. Vakuus oli 900 000 markkaa suurempi kuin tämän 310 hehtaarin joenrantatilan ostohinta. Niinpä satunnaisesta myyntivoitosta, vaikka Lehto ei saanut pennin puolikastakaan, määrättiin veroa 600 000 markkaa. Pankki hoiti asian siten, että konkurssin tehnyt veli sai Hannu Lehdon menettämän tilan. Lehdolta vietiin koko omaisuus autoineen päivineen ja palkasta ruvettiin ulosmittaamaan joka kuukausi kolmannes. Vauraasta tilallisesta tuli velkavanki, jonka verovelka kasvoi korkojen vuoksi paljon nopeammin kuin hän ehti maksaa. Kaikesta huolimatta Hannu Lehdolla oli lapsenomainen luottamus siihen, että oikeus ja kohtuus voisivat toteutua. Nyt näin on käynyt. Kestilän kunta on käsitellyt asian uudestaan ja se on omalta osaltaan poistanut Hannu Lehdon verovelan. Seurakunta oli tehnyt saman päätöksen jo aikaisemmin. Näytän nyt ennen Kestilään menoa talvella tehdystä haastattelusta kohdan, jota ei silloin esitetty. Siitä käy selville kaikkensa menettäneen Hannu Lehdon luottamus oikeudenmukaisuuteen. Asia, joka vain harvoilla ihmisillä enää on olemassa. Kun näitä tähän teidän tapaukseen liittyviä asiapapereita olen tutkinut ja monia vastaavanlaisia murhenäytelmiä, niin joskus ajattelee mielessään, että kas kummaa, kun kukaan ei hanki asetta ja ratkaise tätä ongelmansa haulikolla. Onko käynyt mielessä? Niin, no se olisi hurskastelua sanottu, eikä se olisi joskus käynyt mielessä, mutta niin, koska mä olen YK-joukossa Etelä-Libanonissa, niin olen nähnyt sen, että ei aseilla voida ratkaista mitään. Että minä uskon edelleenkin, että niin Suomi on oikeusvaltio, sivistysvaltio, että niin asioita oikein hoitamalla ja niitä tutkimalla, niin kyllä käsittääkseni pitäisi vielä päästä puhumalla ja ajattelemalla oikean ratkaisun.
kiitoksena ja tunnustuksena Kestilän kunnan tekemästä viisaasta päätöksestä mä annan teille tämmöisen viisauden symbolin. Ja toivon, että kun te nyt viette tuonne kunnantalolle tämän ja pidätte sitä kirjoituspöytänne nurkalla, niin tämä vastaisuudessakin johdattelisi teitä viisaisiin päätöksiin. Kiitoksia. Kun te olette nyt 9 kuukauden ajan ollut Suomen velkaisimman kunnan kunnanjohtajana, niin pitääkö se vanha sanonta paikkansa, että köyhä, mutta onnellinen? Kyllä minä uskon, että se oikeastaan pitää asioissa, jotta saadaan tehtyä päätöksiä. Vaaditaan tänä päivänä varsin paljon inhimillistä näkemystä, eikä pelkkää taloudellista ajattelua. Tämä päätös on yksi osoitus siitä. Tämä on minusta oiva esimerkki siitä, että meillä ei voida asioita käsitellä ja ajatella niistä pelkästään taloudellinen hyöty lähtökohtana. Viisaus ja inhimillisyys, jota Kestilän kunta osoitti Hannu Lehdon asiassa, ei saanut täydellistä hyväksymistä. Verojen poistamisesta on tehty valitus. Valituksen teki, totta kai, se suomalainen, jonka perheenjäsen on aikaisemmin saanut kunnalta vastaavalla tavalla veroja anteeksi. Te olitte molemmat sekä vaimonne että te yrittäjiä. Kyllä olimme. Maksoitteko tätä lakisääteistä yrittäjävakuutusmaksua? Kyllä maksamme molemmat. Jos te olisitte kuollut, olisiko vaimonne saanut eläkkeen? Kyllä, tietojeni mukaan. Vaimonne kuoli, minkälaista eläkettä te saatte? En mitään. Minkä vuoksi? Lakiin perustuva on kai tämä tulkinta. Kuitenkin te olette ihan samanlaisella rahalla maksanut ja on ollut pakko maksaa, koska vakuutusmaksu perustuu lakiin. Kuka nämä rahat on rosvon? Se on se, että vakuutusyhtiö. Miten monta vuotta miehenne maksoi yrittäjäeläkettä? Lähes 20 vuotta. Ja maksoi vielä ylimääräistä sillä tavalla siinä toivossa, että saisi suuremman eläkkeen sitten aikanaan. Tai kuka sitä sitten nauttii, niin tässä tapauksessa poika ja minä. Kuinka vanhoja olitte, kun hän kuoli? Mä olin 37 ja mies oli 45. Paljonko te nyt saatte eläkettä? Ei mitään. Miksi te ette saa eläkettä, vaikka sellainen lain mukaan tulisi leskelle ja lapselle maksaa? No mä en täyttänyt näitä pykäliä. Mä en ollut 40 vuotta täyttänyt ja ei ollut alaikäistä huollettavaa. Poika oli ehtinyt täyttää jo 18. Mihin menivät miehenne 20 vuoden aikana maksamat 100 000 markat? Vakuutusyhtiölle lahjaksi. Mihin tämä lahja vakuutusyhtiölle perustuu? Tämä perustuu lakiin. Ja sikäli vielä, että työeläke, yrittäjäeläke vakuutusmaksussa on huomioitu tämä, että miesleski ei saa perhe-eläkettä. Ja näin ollen vakuutusmaksuakaan tältä osin ei ole peritty. Nämä on kuitenkin nämä ihmiset maksaneet vakuutusmaksua. Eivätkä ole mitään saaneet. Onko se mielestänne epäkohta? Olen edelleen sitä mieltä, että vakuutusmaksua ei ole maksettu. No mitäs ne on sitten maksanut, kun on 14% maksaneet eläkevakuutusyhtiön tilille? Tämä vakuutusmaksu kattaa myöskin vanhuuseläketurvan, työkyvyttömyysturvan ja myöskin perhe-eläkkeen naisleskelle ja lapsille. Ja sikäli on nyt otollinen tilanne, että perhe-eläkekomitean ehdotuksen perusteella sosiaali- ja terveysministeriössä valmistellaan lainmuutosta, jolla mieslesket saavat perhe-eläkkeen. Siis näissä tapauksissa nyt tulee muutos tapahtumaan. Tämä eläkejärjestelmä on ollut 20 vuotta voimassa. Seko on yhteiskunnan aika tiedostaa epäkohta? Silloin kun perhe-eläkejärjestelmä 67 säädettiin, niin tilanne oli toinen. On ilmeisesti silloin ajateltu, että nuoremmat lesket voivat hakeutua työhön. Siis nyt te lupaatte, että systeemi muuttuu? Systeemi muuttuu nyt. Saavatko nämä nyt taannehtivasti korvausta, kun kerran ovat maksaneet? Ja toistaiseksi rahat on siellä eläkevakuutusyhtiö tilillä. Työeläkejärjestelmään muutokset tulevat aina ajassa eteenpäin, että nämä henkilöt eivät takautuvasti saa eläkettä. Voimaantulo on sidottu, niin kuin me kutsumme, eläketapahtumaan. Että ne, joiden mies kuolee tai nainen kuolee, niin tämän lain voimassa ollessa, niin he saavat perhe-eläkkeen. Eli nyt pitää olla niin sitkeä, että pysyy hengissä siihen saakka, kunnes laki muuttuu.
Näinkin voi sanoa. Tai toisin ilmaisten, että kun eilen annetaan kuonoa, niin tänään siihen ei enää voi antaa salvaa. Vaikea vastata tällaiseen kysymykseen. Tämän ohjelman viimeinen tuulahdus tulee Kullaan kirkon kupeelta. Pian käy ilmi, ettei tiukka pipo ja ahdas ajatus mitenkään ole hurskaimmalle kansanosallemme vierasta. Kullaa on maaseutupitäjä Porista sisämaahan päin. Liki vuosikymmenen virkaansa hoitanut kirkkoherra Eero Kavasto on saanut huomata, että hänestäkin on edeltäjiensä tavoin tullut malka kirkon isännistön silmään. Kirkkoherra on tehnyt monta virhettä. Hän on pannut kirkon rappeutuneet kiinteistöt kuntoon. Hän on elävällä uskollaan saanut syntiset liikkeelle. Pahinta oli, kun hän ehdotti, että rikas seurakunta antaisi maailman köyhille kymmenykset verotuloistaan. Ehdotus perustui Raamatun ohjeeseen, mutta Raamattu ei tarkoita Kullaan seurakuntaa. Viimeisin virhe tapahtui, kun kirkkoherra Kavasto ei ymmärtänyt estää kolmen osittain lahon koivun kaatamista kirkkomaalta. Osa seurakuntalaisista hyväksyi koivujen poiston, koska kirkko näkyy nyt paremmin ympäristöönsä. Äänekkäin osa piti kolmen koivun kaatamista häikäilemättömänä kirkkomaan raiskauksena, josta kirkkoherraa oli rangaistava. Kirkkovaltuusto päätti, että kirkkomaan raiskauksen siunaajan kirkkoherra Eero Kavaston on omalla kustannuksellaan hankittava tilalle uudet koivut. Koivuilla tulee olla kasvutakuu. Kirkkoherran on vastattava istuttamisesta. Kirkkoherra pyysi minut mukaan istutustapahtumaan. Kun tämä tuli julkiseksi, kirkkoneuvostolle tuli kiire tehdä lisäpäätös. Kirkkoneuvosto päätti, että koivujen julkinen istuttaminen on sopimatonta, sillä se ei ole sopusoinnussa paikan pyhyyden, arvon ja rauhan kanssa. Asia siirrettiin taloudelliselle jaostolle, joka kielsi kirkkoherralta puiden istuttamisen. Varmemmaksi vakuudeksi tästä kokouksesta tehtiin kolme pöytäkirjaa, jotka poikkesivat toisistaan. Jokainen taho lienee näin saanut omaan pipoonsa sopivan version päätöksestä. Taimitarhasta kertoivat, että tällaiset koivut maksavat noin 300 markkaa kappale. Ja päätöksessä sanotaan, että kirkkoherran tulee ne hankkia, eikö niin? Joo. Käykö nyt, että minä annan tämmöisen seurakuntalaisen kymmenyksen teille. Voisitte tällä kunniakirjalla hankkia ne koivut, jotka teidän hankittavaksenne on määrätty. Kuule, kyllä musta tuntuu, että mun täytyy siitä kieltäytyä. Tämä on ihan vaan sen tähden, että minulla on täällä jo 10 isäntää, jotka ovat luvanneet ne koivut. Et mä en kuule tarvitse sinun rahojasi tässä yhteydessä. Tästä koivuasiasta on nyt jaksettu nahistella kokonainen vuosi. Mm. Onko tämä aika mielestäni käytetty viisaasti? Kyllä me oltaisiin tämä aika voitu vähän paremminkin käyttää, kun eikö me olla OECD-luettelossa, jossa 12 siellä, että meillä olisi tavattomasti mahdollisuuksia ja voimavaroja auttaa ihmisiä maailmassa, että me ollaan kokonainen vuosi kulutettu turhaan tätä energiaa tässä. Että mä olisin kyllä ihan kutsumassa meitä kaikki parannuksen tekemiseen ja tehtäisiin täyttä totta siitä kristillisyydestä, mihinkä meidät on kutsuttukin. On se nyt ihan mieletön tämmöinen näin, että eikö me saada parempaa aikaiseksi ollenkaan. Maailma suorastaan katsoo meitä ja meillä olisi mahdollisuuksia tehdä paljon. Et uskotaan syntimme anteeksi Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Ja aloitetaan uusi elämä oikein todellisesti Jeesuksen seurassa jo tänään. Tämä on niin kuin minun mielipiteeni näistä asioista. Koivun istutuspuhe. Joo, olkoon nyt sitten vaikka sitäkin.